Moni muistaa Volkkari-yhtymän kipuilut sähköauton kehitystyön kanssa. Siellä on monella muistissa ID-malliston kehitystyön haasteet ja eihän ne ensimmäiset ID-tuotteet ihan nyt kovin valmiita tuntunut, kun itsekin niitä pääsin ajamaan. Mutta esimerkiksi viime talvona ajoin ID-7 ja se kyllä tuntui aika hyvältä tuotteelta. Oikeasti hyvältä. Ja Audilla tietysti oli omat haasteensa sähköautojen kehitystyön kanssa. Sieltä tuli Fat e-tron ensimmäisenä, se iso e-tron, joka nyt on nykyisin nimettynä Q8 e-troniksi. Sehän oli polttisen auton pohjalle tehty, muuten ihan hyvä auto, mutta kuulutus oli ikään reilunlaista, mutta eipä se tietysti kyytiä haitannut. Mutta Saksassa tuntuu olevan kovia oppimaan ja ottamaan kiinni muita. Tuolla takana näkyy nimittäin uudelle PPE perusrakenteelle tehty uusi Audi Q6 e-tron ja pakko kyllä sanoa, että hyvältä vaikuttaa. Minkälainen auto tuollainen uusi Q6 e-tron oikein on? Sitä tässä ruvetaan ottamaan selville. Minä olen Marko ja tervetuloa taas koeajalle mukaan. Ja noin sitten tuttuun tyyliin videon aluksi ovien lukitus auki. No ei olisi tarvinnut kyllä tuosta avaimesta ovien lukitusta avata, nimittäin tässähän on tämä avaimeton käynti tänne sisälle. Eli ei muuta kuin kättä tuonne kahman taakse ja sitä rataa, niin siitä se sitten ovien lukitus avautuu. Samalla tavalla sitten toimii myös täältä takaovesta. Mutta ei ole ihan samalla tavalla niin kuin Volkkarin ID-mallistossa, että kun tulet tähän auton lähelle ja viereen, niin sitten ovien lukitus napsahtaa auki. Eli tässä pitää ihan laittaa käsi tuohon kahvaan, että ovien lukitus sitten avautuu. Mutta joo, tosiaankin Audi Q6 e-tron on nyt sitten tällä kertaa tässä koeajossa. Kyllä näyttää tutulta Audilta tämä muotoilu. Tämähän on hyvin vahvasti sukunäöltään Q4 ja Q8 kanssa. Mikä nyt ei välttämättä tietysti Audi-kuskille ole huono asia. Sukunäkö on tuttu ja auto näyttää Audilta. Tässä ei ole lähdetty oikeastaan revittelemään muotoilun suhteen. Ei sitten, ei niin kuin millään lailla. Ja tuossa keulassahan nyt sitten on tämä kaksiulotteinen Audin logo nykyisin. Sitten jos katsotaan vähän tätä maskia nyt muutenkin heti tässä videon aluksi, niin vaikka tässä näyttäisi, että olisi vähän tämmöisiä niin kuin reijon taikasia, niin oikeasti tässä ei oo. Ja sillä tavalla on saatu sitten ilman vastuskerrointa alaspäin. Tässähän on tämmöiseksi möhkomalliseksi crossoveriksi, niin ainakin minun mielestä ihan kohtuullisen pieni ilmanvastuskerroin. 0,28 on toi ilmanvastuskerroin tässä. Kyllä, niin kuin tuossa jo ehdin mainita, niin kyseessä on crossover SUV-mallinen auto, eli tämmöinen korotettu henkilöauto. Näitähän ihmiset tuntuvat tänä päivänä haluavan ostaa ja sitä valmistajat sitten ostavalle kansalle tekevät. Tämähän ei sinänsä mitenkään niin kuin pituuden puolesta ole mitenkään erikoinen, eli 4,77 metriä on pitkä ja akselin väli on niinkin pitkä kuin 2,9 metriä, eli sen puolesta tilaa ja ynnä muuta pitäisi olla kyllä ihan mukavasti. Leveyttä sitten 1,94 metriä, eli tässä koko luokassa varsin tyypillisiä mittoja. Mutta viisipaikkainen auto. Ja tietysti nyt kun on sähköauto sitten kyseessä, niin sähköautot tuppaa aika monesti olemaan kyllä aika painavia. Ja tämä ei tee kyllä sitten poikkeusta. 2400 kiloa on tämän auton omaamassa, eli aika tavalla.
No sitä ehkä selittää sitten se, että tässä on 100 kilowattitunnin akku, eli aika ison oloinen akku, siis ihan oikeasti tosi iso akku, josta on käytettävissä sitten noin 95 kilowattituntia, 94,9 kilowattituntia taisi olla sitten tarkka käytettävissä oleva kapasiteetti. Mutta tämähän perustuu tähän uuteen 800 voltin arkkitehtuuriin. Siitä voi jo äkkiä päätellä, että olisiko tällä autolla jotain tekemistä sitten tuon Porsche Macanin kanssa. Ja kyllähän tällä on, eli tämä perustuu sitten siihen Premium Platform Electric -perusrakenteeseen, joka nyt sitten on tosiaankin Macanin kanssa sama. Ja nyt kun tuossa tuon 800 voltin tekniikan jo ehdin mainita, niin oikeastaan itse ainakin lähden kilpakumppaneita hakemaan tuolta idän suunnasta, Korean suunnasta. Eli Kiassa ja Hyundaissa, Ioniq 5 ja EV6 ja EV9 on nyt sitten sitä 800 voltin tekniikkaa. Ja se, mitä sillä nyt sitten saavutetaan, niin sillä saadaan ensinnäkin noita johdotuksia, kaapelointia kevyemmäksi ja sitten saadaan tietysti kovemmat lataustehot. Tämä nelivetoinen Quattro-versio niin osaa ottaa parhaimmillaan 270 kilowattia sitten laturista tehoja ja takavetoinenkin malli niin 260 kilowattia, että 21 minuuttia sitten pitäisi parhaimmillaan kestää 10-80% toi lataus ja keskilataustehokin pitäisi olla semmoista 200 kilowatin luokkaa, eli puhutaan ihan oikeasti nopeasti latautuvasta autosta. Mutta jos vaikka tähän väliin nyt ihmeteltäisiin näitä tämän auton valoja, ainakin Audi itse tuntuu olevan hyvinkin ylpeä näistä valoanimaatioista. Tässä on nimittäin täällä takana just tommonen, niin kuin äsken saatoitte nähdäkin, että kun ovien lukitus avautuu, niin sitten sieltä lähtee tuosta keskeltä tommonen valojana liikkeelle ja sitten se menee tuonne reunoille ja siitä sitten rävähtää noi punaiset takavalot palaamaan. Ja siitä ne sitten näköjään heti sammukin nyt saman tien, mutta joo, päivänvalolla näyttää kyllä takavalot palavan, mikä on ihan hyvä asia. Ja sitten täällä edessähän on kans tämmöiset vähän erikoisen näköiset valot. Täällä on nyt tämmönen kuvio sitten tällä kertaa. Tuolla on keskinäytössä nimittäin 8 erilaista kuviota valittavissa, kun avaat lukituksen tästä autosta. Kai se on sitten tätä päivää, että on näitä erilaisia valoanimaatioita, kun autoa sitten käynnistellään ja avataan lukitusta. Mutta onhan se tietysti semmoista vaihtelua. Jos nyt sitten vaikka haluaa niitä vaihdella, niin onpahan sitten yhtenä päivänä yhdenlainen ja sitten toisena päivänä toisenlainen. Ja tuolla Kiinassa kuulemma on tosi kova juttu, että on sitten näitä valoanimaatioita. Se voi ehkä sitten selittää, miksi näitä on sitten näissä Audeissa niinkin paljon. Näitä Q6 on kahdenlaisia nyt tällä hetkellä myynnissä, tai itse asiassa kolmea laista mallia. On takavetoinen niin sanottu perusmalli, jossa on nyt sitten sähkömoottori tuolla taka-akselilla, ja tämä koeajoauto on nyt Q6 e-tron Quattro. Ja ne, jotka Audia nyt sitten tuntee, niin Quattrohan tarkoittaa sitten nelivetoa. Ja tässä on 285 kilowattia, 388 hevosvoimaa ja 855 newtonmetriä sitten vääntöä. Aika topakka, teho ja vääntölukeva. 0-100 pitäisi mennä 5,9 ja huippunopeuttakin 210 kilometriä tunnissa. Sillä nyt ehkä ei Suomessa niin ole suuri merkitys, mutta sitten tuolla Saksanmaalla sillä kuulema on. Ja sitten jos nuo tehot ei meinaa riittää, niin sittenhän tästä on olemassa semmoinen kuin SQ6, jossa on nyt sitten löylyä aika tavalla enemmän, 4,3 menee sitten 0-100 se, että jos nyt sitten ei meinaa tällä ehtiä perille, niin sitten siinä on se seuraava vaihtoehto. Tämä koeauto on tosiaankin Q6 e-tron Quattro ja S-Line sitten laitetaan vielä siihen perään ja semmoinen kuin Launch Edition, eli näitä ihan alkupääautoja, niin tässä on sitten pieniä ehkä varusteeroja, jos nyt sitten tänä päivänä lähtee tämmöistä tilaamaan, mutta tämmöinen harmaa väri. Onko se nyt sitten Audille hyvä väri? Aika paljonhan näitä Audia tuntuu harmaana olevan ja muitakin autoja totta kai harmaana. Ja tämähän nyt sitten saa maalattuna johonkin väriin, jos nyt sitten rupeaa vähän tuntumaan, että tämä harmaa ei ole sitten se sinun vaihtoehto. Tosiaankin SUV-mallinen auto on kyseessä ja rengastus on sitten sen mukainen. Edessä on 255-50-20 tuumaiset renkaat. Ja niin kuin näkyy, niin punaiset jarrusatulot sitten löytyy myös tästä autosta.
ja takana on sitten pikkasen vähän leveämmät renkaat. Tähän saa 19-tuumaset, 20-tuumaset ja 21-tuumaset ainakin näyttää olevan tuolla Audin sivuilla, listoilla. Toiset tykkää sitten vähän semmoista korkeammasta rengasprofiilista ja toiset sitten vähän semmoista matalammasta ja leveämmästä, niin sitten voi niillä vanteilla siihen myös vaikuttaa. Mutta joo, nämä on nyt sitten ainakin tässä koeajoautossa tämä rengastus. Ja täällä on sitten tämmöstä. Mitä tää nyt oikein on? Tuommoista huopapeitettä. Onkohan tuolla edessäkin sitten semmoista? Katsotaan. Edessä on näköjään sitten tämmöistä ihan tavallista muovia. Ja nyt kun noita renkaita tuossa sitten ihmeteltiin, niin siihen liittyen tässä on saatavilla tähän malliin sitten ilma-alusta, ilmajousutus. Tää koemalli on ihan perinteisellä rautajousilla. Toki sitten vähän semmoinen ehkä audimainen ratkaisu on tässä, niin tässä on semmoiset pikkasen vähän hipommat nuo iskarit, mutta periaatteessa ihan perinteinen jousitusratkaisu. Rautajouset ja iskarit on sitten tässä autossa. Ja nyt kun sitten ollaan sopivissa tällä kulmalla, niin voitaisiin kurkata, että mitä täältä luukun alta löytyy. Siitä se sitten aukeaa. Ihan hieno tuommoinen sähkömoottori tässä on nyt sitä avaamassa tätä luukkua. Tosin kyllähän tämä varmaan aukeaisi ilman tuotakin. Mutta joo, täältä löytyy sitten täältä kuljettajan puolelta yksi latausluukku. Toinen löytyy sitten tuolta toiselta puolelta. Tällä kuskin puolella on sitten tämä pikalatausliitin, joka tosiaankin sitten osaa ottaa parhaimmillaan sen 270 kilowattia. Ja tässä on sitten ihan normaali kolmivaihe 11 kW sisäinen laturi. Ymmärtääkseni tähän on sitten jossain vaiheessa tulossa myös optioksi 22 kW laturi. Audin teknisessä tiedossa lukee tarkka saksalaiseen tapaan ilmoitettu latausaika, eli 0-100% niin tällä Type 2 kestää sitten lataus 600 minuuttia, eli 10 tuntia. Saksalaisia on kyllä sanottu tarkoiksi, mutta harvoin törmää, että on ihan noin niin kuin minuutin tarkkuudella sitten ilmoitettu tuo latausaika. Mulla nyt ei ole siihen kännykkäapplikaatioon ollut mahdollista tutustua, mutta tähän sitten saa myös sellaisen. Mutta joo, tämmönen kuppi näyttäisi sitten täällä olevan. Tämän pystyy sulkemaan tuolta sisältä keskinäytöstä ja pystyy myös avaamaan. En tiedä, onko tämä nyt ihan oikeasti tarpeellinen, että pitää tuommoinen sähkömoottori olla sitä avaamassa, mutta siihen nyt on sitten päädytty. Ja tosiaankin tällä toisella puolella on sitten toinen reikä, eli täältä löytyy sitten normaali Type 2 latausliitin. Siitä se hienosti menee kiinni. Ei voi kyllä kehon nopeudesta tosin. Siinä se B-pilarissa näkyy, mikä auto on kyseessä, että tietää sitten muutkin, että mikä auto on mihinkä ollaan menossa. Kyllä. Voitaisiin samalla sitten vähän kuulostella, että miltä nämä ovet kuulostaa. Ja nyt jos katsotte tätä oven kahvaa, että kun tätä pikkasen nykäisee tällä tavalla, niin se ei aukee niin kuin samalla sekunnilla. Noin. Elikkä käytännössä vaikka tämä nyt näyttää tämmöiseltä tavalliselta kahvalta, niin tämä on ihan oikeasti sähkökahva. Elikkä sehän tässä on ideana, kun tässä autossa on semmoinen takaa tulevien varoitusjärjestelmä. Elikkä nyt jos sieltä joku fillari on painamassa miljoonaa tulemaan ja oot ovea avaamassa, niin tää ei aukaise näitä ovia. Elikkä se on semmoinen turvallisuusjuttu. Mutta tää on kyllä jännä. Tää kestää ihan just ministi sen verran tää oven avautuminen, että sitä niinku, et sen niinku huomaa. Mut muutahan tää on ihan sinänsä niinku fiksu systeemi. Mutta joo, kuulostellaan vähän niiden ovien ääniä. Semmonen etuovi. Ja semmonen takaovi. Ihan ok. Semmonen niinku pitääkin olla. No niin, ja ruvetaan aukomaan luukkuja. Katsotaan miten tällä kertaa käy. Tää tuntuu olevan hirmu tarkka siitä, missä kohtaa pitää tuota jalkaa käyttää. Tällä kertaa onnistuin. Joo, siis tässä on tämmönen jalan heilautuksella toimiva takaluukun avaus. Katsotaan meneekö se kiinnikin asti. Teknik. Joo, siis tuon takakontihan saa tietysti avattua myös tästä kaukosäätimestä, kun painaa kaksi kertaa ja onhan siellä tietysti nappi tuossa takakontin luukun kahvassa, millä sen saa myös auki ja sitten löytyy tuolta kuskin ovesta myös oma nappi, millä tämän takakontin saa sitten avattua. Ja täältähän täällä sitten näyttää, täällä on tämmönen suojaverho. Se pitää sitten käsipelillä tuolla tavalla tuosta ottaa eri paikkaan, eri asentoon, ei siis kulje tämän takakontin luukun mukana.
Mutta joo, täällähän on reilusti tavaratilaa yli 500 litraa. Ilmeisesti Model Y:ssä on kuitenkin enemmän, jos nyt sitten lähdetään Exceliin laittamaan noita litroja. Mutta tää on tämmönen aika suoraviivaisen muotoinen. Niin kai tätä voisi kuvailla. Ja sitten jos katsotaan tätä autoa tällä tavalla sivusta, niin tämän voi kuormata siis ihan kattoon asti. Eli ei ole luiskaperäinen malli, mutta jotakin voisin kuvitella Audin tuntien, että eiköhän tästäkin joku Sportback ole sitten jollain aikavälillä tulossa. Joo, täällä on tämmöiset säilytyspoterot verkkojen kanssa täällä laidolla ja sitten löytyy 12 voltin virtaulostulo täältä. Ja sitten jos tuon näkösuojan haluaa laittaa jonnekin jemmaan, niin sitä ei tarvitse paiskata lepikkoon, vaan sille on ihan oma paikka sitten täällä luukun alla. Tänne voi sitten vaikka jemmata noita latauskaapeleita. Täällä on yllättävän paljon tilaa ja tää on yllättävän syvää. Mutta joo, se näkösuoja, niin tuosta sitten riuskaote ja tänne sen saa sitten laitettua tänne sitten näiden luukkujen alle. Ja sitten nuo keltaiset, mitkä tuolla näkyy, niin ne on sitten ton latausliittimen niin kuin hätäirrotusta. Että jos ei sitten muuten meinaa lähteä se latausjohto irti, niin sieltä sen sitten saa irti. Ja näyttäisi sitten olevan myös sulakkeita tuolla. Mutta joo, tämmönen luukkuhan täällä on. Siinä missä vähän erikoista, että jos katsotte tuota, niin siinä on semmoinen kohouma, eli tämä ei ole ihan tasainen. Ja tässä on tämmöinen ihan pikkuinen kynnys, mutta ei voi moittia, että olisi mitenkään niin kuin järin hurja toi kynnys. Täällä on ilmeisesti jollekin joku optio, kun on näkyy jotain johdonpäitä, liittymenpäitä. Tämmöinen. Ja sitten tuosta saa kaadettua takapenkin selkänoja ja sama juttu sitten tällä toisella puolella. Siihen saa jotain varmaan kans laitettua sitten kiinni. Ja kiinnityslenkkiähän täällä sitten kans löytyy. Ainakin nää on ihan jämäkö oloset. Onkohan täällä sitten jossakin? Täällä ei muuten tai ollut. Eikö ne on täällä? Täällä. Tommosta. Ja täältähän täällä sitten näyttää, kun on takapenkin selkänoit kaadettuna. Yli 1,5 kuutiota mahtuu tänne sitten tavaraa. Että mahtuu sitten vaikka joku opiskelija muuttokuorma. Toivottavasti paremmin tänne kyytiin. Josta kummoisesta nuo jää vähän tuolla tavalla koholle. Mut joo, tämmönen pikkuinen kynnys kohoma on sitten tuossa. Katsotaan, mitä tuo turvavyö sanoo. Meneekö se tuonne väliin? Onko menossa väliin? Sinnehän se näkee ja sitten väliin meni. Ei pysynyt näköjään. No, toisella yrityksellä näköjään sitten pysy. No problem toisella puolella. Ja siinä on sitten vaihtoehdot, mitä täällä voi painaa. Pistetään nyt sitten takakontti kiinni ja ovet lukkoon. Siitä se sitten menee kiinni. Ja noin. Sitten takapenkille. Tosiaankin ovien lukitus avautuu myös täältä takaa oven kahvasta. Ja tällä tavalla sitten tänne sisälle. Täällä on itse asiassa aika ok meininki. Ihan aavistukseen jää kyllä reidet roikkumaan, mutta sitten kun työntää jalat tuonne eteen, niin ei mitään ongelmaa. Ja täältähän tällaista näyttää. Tosiaankin jalat saa tuonne etupenkin alle. 175 senttiä on itse pitkä ja ihan hienosti kyllä mahtuu sitten ainakin omaan ajoasennon taakse. Siis etupenkin asennon taakse. Kyllä. Niin, pään tilahan täällä on niinku aika huimasti, että jopa sanoisi. Siis tässä on tämmönen nahkaverholu. Ja Audin tapauksessa saattaa ihan jopa olla oikeeta nahkaa. Ja täältä löytyy sitten kyynärnoja, missä on kuppitelineet. Ja sitten jos tarvii saada tää suksiluukko tästä auki, niin se on sitten mahdollista saada tuosta auki. Noin. Ja sitten on karttataskua kummallakin puolella. Ja sitten on vähän tuommoista kovempaa muovia näköjään tuossa. Sitten täällä on tämmöiset tuuletusräppänät täällä takamatkustajille. Ne saa sitten tuosta tuommoisella kiertokytkimellä sitten auki. Sittenhän täältä löytyy penkin lämmittimet laitapaikoille. Aika hieno juttu niin kuin talvella. Sitten on takamatkustajille oma lämmityssäätö. Noin. Ja pakollinen kynsitesti. Aha, tässä on vähän tämmöistä
pehmeämpää. Tässä on myös vähän tämmöistä pehmeämpää. Siinä on myös vähän pehmeämpää. Tässä on sitten vähän semmoista kovempaa muovia. Sitten täällä on tämmöistä. Ehkä olisin Audita odottanut pikkasen vähän enemmän, jos nyt ihan rehellinen on, että täällä on vähän tämmöistä kovempaa muovia. Ja näiden merkitystä en ole kyllä saanut selville. Kysyin myyjältäkin, keneltä kävi tää auto hakemassa, että mitähän nämä tyhjät slotit sitten mahtaa olla, niin ei hänkään osannut sanoa. Samat löytyy tuolta etuovipahvista sitten myös. Mutta joo, tämmöinen tapa tällä kertaa. Ja sitten mennään tuonne etupenkille. Ei muuta kuin kahvasta kiinni. Ja auto lähtee käyntiin sitten heti samaan tien, kun menee tänne sisälle. Tuntuuko tutulta jostain toisesta merkistä? No, niin tuli mullekin kyllä semmosia fiboja, mutta Volkkarissahan on ollut tommonen ID-mallisessa pitkään, että ei muuta kuin hyppäät penkille ja ei muuta kuin D-tä päälle ja lähtee ajamaan. Ja sen takia itse otin tämän kännykän esille, että tulevaisuudessa sitten myös kännykkä on mahdollista olla avaimena tähän autoon. Tällä hetkellä se ei vielä kuulemma toimi, mutta semmoinen ominaisuus on sitten tulossa. Joo, täältä löytyy tämmönen manuaalisäätö tälle ratille. Ja tähän saa kyllä ihan fiksusti oikeassa asentoon. Ja tässä itse asiassa istutaan yllättävän matalalla. Penkissähän on sitten säätöjä vaikka millä lailla. Nämä on tämmöiset S-penkit, S-line-penkit, vähän tämmöiset sporttisemmat penkit. Sähkösäädöt on tässä. Ainoa juttu, mikä on niin kuin manuaalisäädöllinen, on sitten tämä jalkojen reisituen säätö tässä. Mutta melkein kyllä väittäisi, että pitkäjalkaiset kyllä sitten tykkää, kun on ihan reisille omaa säätö. Mutta ainakin minä saan kyllä ihan hyvään ajoasennon. Sitä taas peukku. Ja sitten kurkataan tuonne etupellin alle. Tää taitaa olla ensimmäinen saksalainen sähköauto, missä on frunkki. Eli säilytystilaa täällä etupellin alla. Aika jännä juttu, että mikähän siinä oikein on, että tätä ei sitten aikaisemmin ole keksitty tai hoksattu, että tänne voisi tämmöisen säilytystilan laittaa. Joo, siis täällä on tilaa semmonen reilu 60 litraa. Tännehän voi sitten vaikka latauskaapeleita jemmalla. Harmittavasti tosinkin tää pitää tää pelti aina avata sitten tuolta sisältä. Vähän niin kuin vanhan liiton autoissa konepelti avataan, että ei saa sitten kaukosäätimellä esimerkiksi avata tuota tai keulaa, mutta tää on oikeastaan tähän kummasemmin ei mitään ihmeellistä ole. Sieltä laitetaan pissapoikaan sitten nestettä ja tuolla lukee VIN, eli siellä on sitten rungon numero ja siellä on jotain. Siinä näkyy tuommoinen akun kuva ja plussa. Siellä on varmaan sitten jotakin ja täällä näyttää sitten olevan luuku alla vähän niinku akun kuvaa kanssa. Siellä on joku säiliö näköjään. Kyllä. Semmonen. Aika jännä juttu, että tuolta muuten näkyy tonne alle. Siellä on näköjään jarrunisten säiliö. Mut hei, kaasupumput on täällä. No, melkein ne on pakko olla, jos tänne meinaa jotain tavaraa sitten laittaa. No tämmönen. Ja noin, siitäpä se Audi sitten lähti käyntiin. Ja niin kuin näkyy, niin kännykkä lähti sitten latautumaan. Sillä on oma lokero tuolla, missä sitten kännykkä latautuu. Ja langaton Android-auto lähti sitten myös samaan tien tuossa käyntiin. Joo, siis kännykälle on tämmönen oma lokero täällä. Siinä on tommonen klipsi, mikä sitten pitää tuon kännykän paikalla. Ja siitä se sitten latautuu. Ihan hyvin tuntuu toimio. Eikä tullut kuumenen vankaan ihan älyttömästi. Jeps, eli tosiaankin tämmönenhän täällä on näkymä. Kyllä näyttää hirmu tutulle, jos on jotain muitakin Audeja sitten ajanut. Täällä on vähän tämmöistä pehmeämpää materiaalia ja sitten tuossa on tommonen hienon näköinen, mikähän tää oikein on, joku lista, joku metallilistan tyylinen, varmaan on ihan aitoa muovimetallia. Ja sitten on vähän tämmöistä pehmeämpää matskua sitten kans tässä. Ja kaikki on ihan jämäkä oloisesti kiinni, eikä nitise, eikä natise. Täälläkin jotain vähän semiisti pehmeämmän olosta. Varmaan liittyy tähän S-lineen, kun on sitten tämmöiset muovimetallilistat täällä. Mun mielestä taisi olla jossain mainittanut, että pitäisi jotain puun näköistä olla sitten joissakin. Vissiin vähän muissa kuin S-lineiloissa. Täällä on kans vähän tämmöistä pehmeämpää. Ja siinä on kans vähän pehmeämpää. Ja täällä onkin sitten jo heti tämmöistä.
mielenkiintoista. No, ehkä Audista olisi nyt vähän odottanut jotain vähän muuta. Täällä on näköjään tämmönen säilytyslokero sitten. Mutta joo, siis tossa joku aika sitten ajelin Volvo XC60 ja siitä nimittäin sai etsimellä etsiä sitä ämpärin muovia, niin ehkä Audin suhteen nyt olisi ollut odotukset vähän korkeammalla, että sitä nyt ei ihan näin helposti täältä olisi sitten löytynyt. Puhutaan kuitenkin saman hintaluokan autosta. Se XC60 oli samoja hintaluokkia kuin tämä Audi. Että. Semmosta. Mutta ei nyt tuosta sitten sen enempää. Jeps. Hei, rattihan meillä on tämmönen neliskulmainen, vaan onko tää nyt kahdeksankulmainen, kyllä taitaa enemmän olla neliskulmainen kuin kahdeksankulmainen. Ja tähän S-Lineen sitten liittyy se, että tää on kolmipuolainen. Ja melkein tekisi sitten mieli sanoa, että Austin Alcaratti, mutta onneksi en sanonut sitä sitten ääneen, mutta ihan hyvän tuntunaan kyllä. Ja sehän tässä nyt on ideana, että kun tää on tää ylälaita kanssa tämmönen, että näkyy sitten paremmin toi mittaristo näyttö täältä. Täältä alhaalta sitten löytyy kans tuttua Audia, ellei jopa Porschea. Ja olikohan myös Skodassa sitten kanssa tämmönen. Nyt muisti pätkii. Mut joo, vakionopeussäädin. Siinä on etäisyyssäätö. Ja sitten siinä päällä on sitten noin. Limitteri sun muut. Mutta siitä päästä sitten niin saadaan sitten se nopeus sinne. Ja tuolla näkyy sitten tuolla mittaristossa, että mikä on nyt sitten meininki. Pistetäänhan tuosta D-tilaa päälle, niin saadaan sitten tota vakkaria tuossa rumpattua sitten edes takaisin siellä. Eli sitten kun painaa tälle reilummin, niin sitten mennään kympin portailla. Tuollapa se näkyy sitten toi pyyntö. Ja sitten kun vähän kevyemmin painaa, niin sitten mennään kilometri kerrallaan. Mut joo, sinänsä tutun oloinen on tuo layoutti kyllä tuossa. Että varmaan tietysti jos Audi on ollut edellinen auto, niin tutulta tuntuu. Tässä ei kyllä ainakaan mitään valoja sitten, eikä mitään valaistusta ole pimeällä ajassa. Että se ehkä vähän semmonen huono puoli siinä on. Sitten on tämmöset läpyyskät täällä takana. Taidetaankin sopivasti päästä niitä sitten demoamaan. Eli tuolla mittaristossa, niin siellä vasemmassa laidassa, niin tulee sitten pykäliä lisää. Tai sitten pykäliä vähenee, jos nyt sitten tuota rekuperaatiota laittaa pois päältä. Ja sittenhän tässä on P-asento. Ai että. Tässä on yhden polkimen ajo. Siis ihan oikea yhden polkimen ajo. Mutta tässä on semmoinen juttu, että jos käytät pakilla, niin sitten se pitää tälleen kaksi kertaa muistaa vetää, että sitten menee toi B-asento tuolta päälle. Eli se ei mene sitten suorita, eikä muista, että edellisellä kerralla ollut B-asento. Ja sitten jos tällä pakitat, niin sitten ei ole yhden polkimen ajoa. Mutta kuitenkin on yhden polkimen ajo melkein täydellisen suorituksena. Mut joo. Tämmönen systeemi tuolla on. Ja sitten tästä ratista, niin tällä napilla pystyt sitten vasemman puolen näkymää vaihtelemaan. Sieltä saa tommosia erilaisia näkymiä. Kun painaa oikeasta kohdasta, niin tapahtuu jotain. Tuommoinen on näköjään kulutuslukema nyt sitten ollut tommoselle matkalle. Ja nyt on kyllä tänään sitten seisottu aikataulun paikalla. Ja sitten onkin aikataulua reilumpi toi kulutus tuossa. Mutta joo, siis nämä napithan on semmoset tässä ratissa, että näitä voi painaa ja näistä kuuluu tämmönen ihan oikea ääni. Tai sitten niitä voi tälleen niinku hivellä. Mikä nyt tuntuu sitten itselle hyvältä. No itse aika paljon on tuota rekuperaationäyttöä tuossa kyllä seurannut. Sitten täältä oikealta puolelta, niin täältä voi sitten kanssa näkymää vaihdella. Sinne saa puhelimen soitetut numerot ja sitten navigointi. Ja sitten tuo media näkyy tuosta. Sitten jos haluaa kappaletta vaihtaa, niin tuosta. Sitten vaihtuu kappale. Tästä keskinäytöstä muutama juttu. Google Maps ja Android Auto on monille varmaan tuttu. Sitä ei sen kummoisemmin ruveta perkaamaan auki. Mutta tämmönen on tää kotinäkymä. Eli tuosta kun painaa sitten kotinäppäintä, niin sitten on tämmönen näkymä. Siitä saa sitten navigaattori, karttanäkymän. Ja niin kuin näkyy, niin on kyllä nopea liikkeessään tämä hieno homma. Voitaisikin heti sitten katsoa, että millä tavalla tämä reitittää, jos mentäisiin vaikka Ouluun kaupungin keskustaan. Niin. Tuommoista se sitten sanoo, että 300 kilowatin laturilla 35 minuuttia pitäisi ladata. Ja. Olisikohan tuo nyt sitten ihan jopa, että tämä osaa näyttää, että miten monta stallia siellä on sitten vapaana.
ABC-lataus Prisma Joensuu. Eli suomeksi sanottuna, jos lataisit tämän täyteen, niin tällä pitäisi sitten periaatteessa yhdellä akullisella päästä Ouluun 400 kilometriä, jos nyt tulkitsen oikein. Tälle hän lupaillaan aika hulppeta VLTP-toimintamatkaa, että periaatteessa kyllähän se pitäisi tälleen niin kuin kesäkelissä onnistua, ja sitten pitäisi vielä olla 10% akkua jäljellä, kun ollaan perillä. Tähän sitten pitäisi osata myös esivalmistella tuo akku, että saadaan sitten kunnon lataustehot sieltä. Mutta joo, tosiaankin tuommoinen on tuo navigaattorin näkymä. Sitten tuossa on toi kännykkä, soitetut numerot, en nyt paina sitä, koska sieltä sitten näkyy muuten ne. Tuosta saat sitten radiokanavia sitten vaihdettua. Tuosta lähtee se Android-auto sitten toimintaan. Ja täällä on sitten tää latausnäkymä, akkunäkymä. Mulla on nyt lataustavoitteena tuossa näkee jäänyt 50%. Tää oli viime yönä laturissa, niin se on näköjään nyt sitten siltä jäljiltä. Täällä alhaalla näkyy sitten suositeltu käyttö, tuommoinen palkki. Ja harvinaista herkkua sähköautossa, akun lämpötila näkyy täällä. Ja niin kuin näkyy sitten myös täällä. Se sitten vähän vaihtelee tää näkymä tässä, kun sitten vaihdellaan tuossa tuota ajotilaa, mutta harvinaista herkkua sähköautossa, aika harvassa näkyy sitten tuo akun lämpötila. Täältä voit laittaa näitä lähtöaikoja. Siellä on sitten pikalatauspisteitä, voi sitten etsiä. Sitten löytyy näitä latauspaikkoja. Tuohon nyt sitten määrittelin eilen, että kotipiha ja sitten lataus 000-0500 viime yön. Tuossa on tuo sovellusnäkymä. Tosinkin mulla kun nyt ei ole mahdollista ihan kaikkea mahdollista tässä autossa sitten testailla. Ei ole niin kuin omaa tiliä tai mitään muuta, mutta tänne saa esimerkiksi YouTuben sitten, jos nyt sitä haluaa vaikka lataustauolla tuubia katsella, niin se on sitten mahdollista ilmeisesti täältä storeista sitten latailla, mutta tänne nyt ei ole mulla sitten pääsyä. Ja tästä kuuluu tämmönen tuttu naks. Tääkin on tuttua varmaan ja tääkin on tuttua niin kuin Audi-kuskelle varmastikin. Täällä enemmän kohdassa, täällä on muuten tämmönen erikoinen juttu. Täällä on tämmönen kuin autokoulutila. Mikä tää idea on? Täällä näkyy siis tämän auton nopeus. Eli nyt jos sulla on vaikka vakkari päällä, laitat siihen vaikka 100, niin se sitten näkyy täällä. Mutta täällä näyttäisi kyllä näkyvän ilmeisesti se ihan oikea nopeus, että sen puolesta niin mielenkiintoinen. Mutta en tiedä, miksi täällä on ihan erikseen tämmönen. Sitten täältä autokohdasta löytyy tämmönen kuin ohjauspyörän painikkeen ohjelmointi. Niin se on sitten siinä kohdassa, kun liikennemerkki pohjainen nopeusvaroitus, niin se on siinä kohdassa. Eli suomeksi sanottuna, nyt jos katsottu tonne, ja se ohjelmoitava nappi on tuossa. Liikennemerkki pohjainen nopeusvaroitus pois päältä. Siitä sen kilkutuksen sitten sitä saa pois päältä. Siis siinä mielessä harmi homma, että siis tämähän on niinku hyvä idea, mutta en tiedä. Mun mielestä ehkä vähän liian tiukalle ja liian semmoiselle niinku liian ahdasmielisesti niin kuin tätä nyt tulkitaan EU:ssa, että sinänsä ajatus on ihan fiksu, mutta tähän se nyt on sitten mennyt. Ensimmäisenä tänne ohjelmoidaan joku nappi rattiin tai jonnekin, että sen saa sitten pois päältä. Niin. Että tämmöstä. Sitten toinen juttu, kun tuossa nyt tuosta rekuperaatioista puhuin, niin täällähän on tämmönen täällä autokohdassa kuin automaattinen rekuperaatio. Mitähän varten se on tänne asti pitänyt piilottaa toikin säätö sitten, että olisi sitten voinut vaikka tehdä sillä lailla, että kun vaikka jompaa kumpaa läpyskää painaa pitempään, niin sitä menisi päälle tai pois, mutta no, se nyt on joka tapauksessa tänne nyt sitten jemmattu. Joo, tämmönen. Tätä taisin ihmetellä jo siinä ensifiilistelyvideolla, että enpä muista milloin olisin viimeksi nähnyt semmoista autoa, missä on tuhkakuppi, mutta tässä semmonen on. Tupakoitsijaversio. Sitten on tämmönen ihan oikee tuota sytytin täällä. Sitten löytyy pari kappaletta USB-liittimiä tuolta ja sitten vähän tuommoista säilytyskoteloa. Sitten on kuppitellistä tässä. Saa siihen suojan. Sitten täältä löytyy lisää sitten säilytystilaa. Ja täällä on tämmönen erikoinen juttu tänne jemmattuna. Täällä on sitten ensiapulaukku. Niin se on sitten täällä. Ja tätä voi sitten pikkasen vähän tälleen niin kuin nostaa eri korkeudelle. Siinä on vähän jännä juttu, että vaikka tämä nyt on niin kuin sähköautoksi alun perin suunniteltu, niin tämä on kyllä aika jyhkeä tämä keskikonsoli. Että ei ole mitään semmoista niin kuin tyhjää tilaa tonne jätetty.
Mutta ehkä se on sitten tutumpi Audi-kuskeille. Sitten löytyy tämä suunnan valitsin tästä. Ja tosiaankin sitten aina pitää toi toisen kerran nykäistä, niin sitten toimii toi B-asento tuossa. Ja sitten kun tuosta B-stä painaa, niin sitten on parkkitilaa. Jännä juttu, tuolla näyttäisi tommonen aina palava. Se jonkun aikaa jotenkin alustelee törmäysvaroitin järjestelmää ja sitä myöten täällä on tommonen ilmoitus sitten kanssa. En tiedä miksi tää nyt sitten aina täällä on, mutta se näyttää kun lähdetään liikkeelle lähdettävän, niin sitten aina vähän aikaa kestää. Mutta siitä se aina kyllä sitten häviää. Kiiltelee kyllä ikävästi, toivottavasti jotain nyt selvää saa. Tätä kiiltävää pintaa kyllä tästä autosta löytyy aika tavalla ja saa kyllä aika akkarasti olla mikrokuitoliinalla sitten kanssa putsamassa. Esimerkiksi tuo keskinäyttö ja nämä muutkin, niin saa kyllä aika akkarasti olla sitä puhdistelemassa. Mutta tuossa on Drive Select-nappi. Sieltä voit sitten vaihtaa eri ajotiloja. Dynamicia, Comforttia, Efficiencyä. Sitten löytyy Efficiency Plussa kanssa tuolta. Vähän himmenin näköinen näyttökin, eli sitten otetaan niinku kaikki mahdolliset keinot käyttöön virran säästämiseksi. Sinänsä jännä juttu, tämä tuntuu aina käynnistymään tähän individual-tilaan. Että. No, sinänsä hyvä homma, että se sitten kanssa muistaa. Eli täältä pystyt sitten vähän säätelemään tätä systeemiä. Ja nyt kun taisin mainitakin tuossa, että keskinäkymää, niin se sitten vähän vaihtelee. Eli täältä voit sitten vaihtaa sitä. Nyt siellä näkyy tuommoiset teholukemat, eli siis kilowattina. Sitten Dynamicissa näkyy sitten min ja max, 0% ja maksimia. Efficiency-tilassa sitten vähän erilainen näkymä. Ja offroad-tilassa sitten kanssa vähän erilainen näkymä. Sittenhän tästä löytyy tämmönen näyttö tästä matkustajan puolelta. Siinä ei nyt näyttää tällä hetkellä yhtään mitään, kun ei siinä kukaan istu. Matkustaja voi sitten vaikka tuubia katsella tai sitten mitä nyt sitten haluakaan. Jos haluaa vaikka toimia kartanlukijana, navigoijana, niin siihen on mahdollista sitten saada se karttanäkymä ja navigointi näkymää. Tässä ei ole lasikattoa, panoramakattoa, mutta semmoisen tähän saa. Jeps! Tämmönenhän tää on tää Q6 ohjaamo. Sitten lähdetään ajamaan. No niin, ja tämmönen uusi Audi Q6 e-tron S-Line Launch Edition on nyt sitten tällä kertaa tässä koeajossa. Ja sieltähän se pimputus heti sitten tuli. Mutta onneksi sille on tuo oma nappi. Mahtavaa! Ja laitetaan nyt sitten vakkari päälle, niin voidaan sitten heti demota tuosta, että mitenkä tää hienosti osaa sitten edellä olevaa autoa seurata. Siinä näkyy tuossa mittaristossa tommonen graafinen kuvio. Ja näin sitä sitten niinku pysähdyksi asti tässä mentiin. Joo, hieno homma, että Audissa on vihdoin ja viimein, tai siis Valkkari-yhtymän tuotteessa vihdoin ja viimein yhden polkimen ajo. Mutta en nyt ihan loppuun asti tätä on kuitenkaan niinku miettinyt sille, että mun mielestä niin tosiaankin, jos se yhden polkimen ajo, niin sit se pitää olla eteen ja taaksepäin, eli siis niinku esimerkiksi nyt niinku referoin esimerkiksi niinku Leafiin tätä. Verrataan Leafiin. Että siinähän se yhden polkimen ajo toimii sitten myös niin kuin pakittaessa. Sitten kun nostat jalan kaasuta pois, niin sitten auto pysähtyy kanssa. Sitten se pitää niin kuin joka ikinen kerta muistaa kaksi kertaa vetää tuossa. Että on sitten se yhden polkimen ajo päällä. Ja siinä missä jännä juttu, että tämän auton sisarauto Porsche Macan, niin siinä ei ole sitten. Mutta hienoa, että tässä nyt sitten on. Yhden polkimen ajous vähän vielä tuossa referoin, niin tietysti itse vertaan yhden polkimen ajoa Nissan Leafiin, koska sillä nyt tulee ajettua kuitenkin aika paljon näitä arkiajoja, niin tää ei samalla tavalla pysähdy yhtään niin kuin voimakkaasti, kun aletaan niin kuin lähestyä sitä hidastumista, vaan tää niin kuin tuntuu, että se on niin kuin aika tasainen sitten se yhden polkimen ajon pysähtyminen. Ei niin kuin se voimakkuus siinä jarrutuksessa ei sitten niin kuin vahvistu, voimistu, kun aletaan lähestyä sitten sitä pysähtymispistettä. Mutta joo, hieno homma, että semmoinen nyt sitten vihdoin viimein on, että onko se nyt sitten lehdistö ja media ja kaikki muut sitten ruikuttanut tarpeeksi pitkään siitä, niin Audi ja Volkari-yhtymä on sitten reagoinut ja nyt sitten kokeillaan, että miten se tässä nyt sitten hoituisi. Mutta joo, ajotuntumaa, mikä tässä nyt sitten on, niin aluksi oli vähän semmoinen fiilis, että onpas ehkä vähän semmoisen niin sporttisen olon näitä alusta. Mutta nyt kun täällä on sitten enemmän ajanut useamman päivän ajan, niin
ehkä tämä sittenkin on enemmän semmoinen mukavuuspainotteinen. Ja ehkä se tämmöiseen SUV-hen nyt sitten paremmin myös käy. Että on tämmöinen ehkä enemmän niin kuin mukavuuspainotteinen kuin sitten kovahko. Et onko sitten se sporttinen alusta sitten jätetty tolle Porschelle? En tiedä, en ole semmoista vielä ajanut. Tosin kutsu tuli semmoista kyllä ajamaan, että pitää varmaan jossain välissä yrittää muistaa käydä sitten sitä ajamassa. Joo, siis tästä autosta on unohtunut. Joku teknologipaketti tätä ei nyt sitten osaa ohjailla, että tätä nyt pitää ihan oikeasti niin kuin perinteisesti muista ohjata rattia kääntelemällä. Alkaa olla aikamoinen harvinaisuus nimittäin, että näissä esittelyautossa ei ole semmoista hienoutta, että. Mutta joo, ihan hienosti niin kuin ajettavuudelta tai ohjaukselta, niin itse kyllä tykkään. Tietysti tälleen niin kuin hitaissa nopeuksissa, niin aika kevythän tämä on. Ja sitten kun pistetään täältä dynamickia tuosta päälle, niin on siinä niin kuin raskautta sitten enemmän. Että kyllä sen niin kuin sillä tavalla huomaa tuosta ohjauksen painosta, että mikä tilanne on päällä. Mutta alustan toimivuus, niin aika hieno. Ja hyvin kyllä toimii, vaikka onkin ihan tämmöinen perinteinen rautajoisetus. Että en tiedä mitenkä hipo ja mukava kyyti sitten on siinä sitten ilmajousetussa mallissa. Että semmoisella on kyllä varmaan aika huippua. Ja lupsakkata sitten matkaa taittaa. Tää vakionopeussäätimen vipu täällä on, niin tää jotenkin tuntuu, että tää ei ihan nyt ihan tätä viimeisintä nykyaikaa kyllä oo. Mutta ehkä se nyt sitten on Audin juttu sekin, että ei lähdetä sitten liikaa hortoilemaan nykyvillityksien mukaan. Sitten tässä on tämmöisiä jänniä ääniä. Tämmöisiä hurinoita. Niitä voi sääntää tuolta. No, siitä voi sitten monta mieltä olla, että kuuluuko ne sähköautoon, mutta ehkä tämä nyt sitten on myös semmonen juttu, että kun Audi on semmonen perinteisempi autonvalmistaja, niin on sitten tommosia ääniä tuotu myös mukaan. Hei, nyt päästiin kehätielle. Uutta asfalttia on meillä alla. Tää on tosi hiljainen auto. Vaikka ei oskaan uutta asfalttia, niin silti. Mut on ihan korvin kuultavan hiljainen auto. Että tässä taas korostuu se, että tällä varmasti matka taittuu ja on mukava tällä matkaa taittaa, koska on hiljainen auto ja no, onhan tietysti iso akku kanssa tällä. Kävin tuossa eilen ajamassa vähän kulutustestiä. 50 km autokumpu ja takaisin 100 km, niin 19 kilowattituntia oli sitten sen reissun kulutuslukema. Taisi olla aika sama ja tuo lämpötila nyt näkyy 25,5 tuolla. Eilen oli kans tosi lämmin päivä. Eletään kuitenkin syyskuuta. Mutta Marko tykkää, että on kesällä lämmintä, vaikka ollaankin syyskuussa. Mut hyvä auto on ajaa, hyvä penkki on tässä, tykkään. Ainakin niinku meikäläisen kropalle tää käy. Että. Ehkä tässä taas tulee se juttu, että saksalaiset on tosi hyviä oppimaan ja ottamaan niin kuin kiinni sitten kanssa. Että toki eihän tämä mikään ilmainen auto ole, mutta no, rahalla saa tietysti sitten. Kyllä. Jeps, siellä mittaristossa näkyy holdi, eli ollaan paikallaan. Yhden polkin ajo toimii. Yes. Hei, 285 kilowattia, 855 newtonmetriä vääntöä, 5,90-100. Dynamic tila päällä. Katsotaan, miltä se tuntuu. Kasvoja. Aika eleetöntä. Tässä on ehkä vähän samanlaista kuin monessa muussakin Volkkari-yhtymään tuotteessa, että jos samanlainen niin kuin Tesla, mikä niin kuin lähtee niin kuin näin, että niin kuin laudalla selkään suurin piirtein. Että tässä on semmoinen, kun lyöt lämätiski, niin se on semmoinen niin kuin pikkasen hetken aikaa niin kuin ootatuntia ja sitten lähtee niin kuin vetämään. Mutta tässä ehkä ei ole niin pitkä aika ennen kuin lähtee vetämään kuin Volkkari-yhtymään noissa ID-tuotteessa. Että tämä mun mielestä ehkä vähän sähäkämmin silleen niin kuin lähtee liikenteeseen paikaltaan. Mutta 5,9 ei voi moittia. Hienosti kyllä tuolla pussipysäkiltä tänne moottoritielle kyllä pääsi kiihdyttämään. Menikö nyt oikein? Mutta on kyllä jännä juttu. Siis sillä mitä nyt tässä on tällä nyt muutaman 100 kilometriä ajellut tässä, niin toi niin kun akun lämpötilamittari, niin ihan mielenkiintoista seurattavaa. Ja
Ja. Hieno info. Joo, niin kuin tuossa nyt taisi jo mainitakin, niin Saksassa tuntuu olevan hyviä ja kovia ottamaan kiinni. Ja kyllähän tämä nyt on yksi esimerkki taas sitten siitä, että Audilla on kyllä ihan selvästi ehkäpä jopa ylitöitä paiskattu, että on sitten saatu näinkin hieno sähköauto ajoiksi. Ja onhan tämä niin hyvä auto ajaa. Oikeasti. Itse kyllä ainakin tykkää. Ja sitten jos tätä itselleni niin olisin tämmöistä niin ottamassa, niin kyllä ehdottomasti pitäisi olla sitten se teknologiapaketti, olikohan se Pro lisää nimikkeellä vielä, niin että olisi sitten se ohjausavuste, niin tätä ihan oikeasti osaisi niin ohjata. Että nythän tämä niin tällä tavalla, kun on sitten menossa vähän niin tuonne kaistamerkintöjen ulkopuolella, niin sitten vasta reagoi. Niin siinä mielessä jännä juttu, että tässä nyt ei sitä sitten ole, koska semmoinenhan löytyy vaikka tuota Suzuki Swiftistä, mikä on huomattavasti paljon halvempi auto kuin tämä. Kyllä! Hei, hyvät ihan fiilikset jää kyllä uudesta Q6:sta. Jes, hei, tämmönen video tällä kertaa. Muistakaa pistää kanavatelauksia, muistakaa pistää peukkua, kommentoikaa, jakakaa ihmeessä. Ja ei muuta kuin taas sitten seuraava video. Morjes!